Ajoneuvoasentajan tutkinto muodostuu 2 pakollisesta ja 3 valinnaisesta tutkinnon osasta. Valmistavassa koulutuksessa opetellaan huoltamaan ja korjaamaan ajoneuvoja oppilaitoksen korjaamossa. Työt ovat oikeita asiakastöitä, eli ihmiset tuovat omia autojaan huollettavaksi ja korjattavaksi. Koulutus on hyvin käytännönläheistä. Henkilöautoasennuksen puolella varsinaista teoriaopetusta luokassa ei ole lainkaan, vaan tarvittava teoria tuodaan käytännön työtehtävien yhteyteen. Raskaan kaluston asennuksessa on keskimäärin 1 päivää teoriaa viikossa. Hakukoulutukseen tapahtuu www.te-palvelut.fi-sivujen kautta. Hakea voi mihin aikaan vuodesta tahansa. Uusia opiskelijoita otetaan sisään noin 4 kertaa vuodessa. Koulutus kestää vähän yli vuoden riippuen hakijan osaamisesta, eli harrastuneisuudesta, suoritetuista koulutuksista ja alan työkokemuksesta. Koulutusta on 5 päivää viikossa 8–3. Koulutus on työvoimapoliittista. Koulutuksen ajalta maksetaan työttömyysetuutta, mikä voi olla työmarkkinatukea, peruspäivärahaa tai ansiopäivärahaa. Lisäksi opiskelijalle maksetaan kulukorvausta 9 tai 18 euroa päivä. Koulutukseen kuuluu noin 3 kuukauden työharjoittelu. Suurin osa työharjoittelusta on koulutuksen lopussa. Työharjoittelu suoritetaan autokorjaamoissa.